Jumalan armo ja rauhaa, ystävät, vielä näin yhteisesti kaikille. Oltiin kinkereillä Savossa ja rovasti kehotti vieremän Elsaa lukemaan. Osaattehan työ kuitenni lukkee. Kyllähän minä tok puustaimet hyvin niin tunne vuotua suoraluku se usein niin tahtoo ämpyillä tullessaan. Näin sinä joskus voi käydä. Saa nyt nähdä, miten minun suoralukuun käy tänään. Mutta tänään kun katselemme Nehemian kirjaa sen 8. lukua, niin täytyy todeta, että pappi Esralla ei ollut ainakaan varaa suoraluvun ämpyilyyn. Mutta ennen kuin tutkimme tuota 8. lukua, niin katsotaan lyhyesti, mitä me viime kerralla tutkailimme Nehemian vaiheista. Muurien valmistumisen jälkeen ovien paikalleen asettamisen, ovenvartijoiden ja päämiesten asettamisen aika koitti. Sitten Nehemia sai toimeksiannon herraltaan kirjata ylimykset, esimiehet ja kansa sukuluetteloon merkittäväksi. Näin Nehemia kykeni Juudan käskynhaltijana paremmin hahmottamaan myös sen, kuinka suuri määrä väkeä hänellä oli kaikkiaan johdettavanaan ja millaiset voimavarat hänellä oli käytettävissään, oli sitten kyse rakentamisesta tai Jerusalemin puolustamisesta. Rakennettavaa oli vielä paljon edessä Jerusalemin muurien siellä sisäpuolella. Tässä haasteessa edesauttoi huomattavasti myös se, että maaherran seurakuntapäämiehien ja kansan sydän oli avoimena varojen lahjoittamisen suhteen, ja niinpä rakennustyöt saattoivat hyvin jatkua. Muurien valmistuminen mahdollisti kuitenkin jo sen, että kansa saattoi asettua turvallisin mielin kotikaupunkeihinsa asumaan. Ja nyt sitten jatkamme sitten tästä eteenpäin. Nehemia 8, sieltä ensimmäisestä jakeesta 3. jakeeseen. Silloin koko kansa kokoontui yhtenä miehenä vesiportin edustalla olevalle aukiolle, ja Esraa, kirjan oppinutta, pyydettiin tuomaan Mooseksen lain kirja, jonka Herra oli antanut Israelille. 7. kuun ensimmäisenä päivänä pappi Esra toi lain kansankokouksen eteen miesten ja naisten, kaikkien, jotka kykenivät ymmärtämään, mitä kuulivat. Hän luki sitä vesiportin edustalla olevalla aukiolla päivän koitosta puolipäivään saakka miesten ja naisten edessä, kaikkien, jotka kykenivät ymmärtämään, ja koko kansa kuunteli lain kirjan lukemista. Nehemia oli saanut todistaa ennen näitä tapahtumia jo monia mahtavia asioita, esimerkiksi kuinka kansa ja sen johtajat olivat löytäneet halun palvella Jumalaansa Jerusalemin muurin rakentamisprojektissa, alttiuden antaa runsaasti varoistaan Herran työhön, kuinka Jerusalemin muurit oli saatu valmiiksi Jumalan ihmeellisen siunauksen ja suojeluksen alla, monista Samarian maaherran Sanballatin ja hänen joukkojensa uhkailusta ja kiiroiluista huolimatta. Kuinka ylimystö ja esimiehet tekivät parannusta suoranaisen riistostaan kansaa kohtaan, mutta nyt Nehemia sai todistaa jotakin sellaista, mikä on inhimillisesti katsottuna vielä hämmästyttävämpää ja järisyttävämpää. Hän sai todistaa hyvin kokonaisvaltaisen hengellisen herätyksen tuloa kansan keskelle. Rukoilevan johtajan huudot oli kuultu taivaasta, ja nyt niihin vastattiin epäilemättä moninkertaisesti. Uskon, että Nehemian ja pappi Esrankin esimerkit Jumalaan kaikessa turvautumisessa olivat innoittaneet myös toisia rukoilemaan, ja millaisen vastauksen he saivatkaan. On vain todettava, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Kansan keskelle laskeutui ennennäkemätön sanan nälkä. Tämän sai yksin elävä Jumala aikaan. On huomionarvoista, ettei pappi Esra ollut kansankoolle
ei ollut kansan koolle kutsujana, vaan kansa kokoontui hyvin kokonaisvaltaisesti vesiportin edustalla olevalle aukiolle, ja he pyysivät Esraa tuomaan Mooseksen lain kirjan päästäkseen sen sisällöstä perille. He olivat kokoontuneet tuolle aukiolle jo päivänkoiton aikaan, eli hyvin varhain. Vähän aikaisemmin paljon kuin me tänään esimerkiksi. Ihmiskunnalle tunnusomaisesta välinpitämättömyydestä ja haluttomuudesta kuulla ja sisäistää Jumalan sana, siitä ei ollut rippeitäkään jäljellä. Nehemian ei olisi tarvinnut tuossa tilanteessa vastata tiedusteluihin kansan aktiivisuudesta, niin kuin eräs pastori vastasi, kun häneltä kysyttiin, onko kaikki seurakuntalaiset siellä sinun seurakunnassa aktiivisia. Kyllä, kaikki ovat aktiivisia. Tämä pastori vastasi, toiset ovat aktiivisia Jumalalle ja toiset sielun viholliselle, mutta kaikki ovat aktiivisia. No, näin sitten. Mutta tuossa Nehemian aikaisessa tilanteessa aktiivisuus oli vain plusmerkkistä. Vain plusmerkkistä. Koko kansa tiedosti, että pelkillä omilla eväillä ja vihollisemme mausteilla eivät asiat vain yksinkertaisesti mene kohdilleen. Ei mene kohdilleen. Ilman ohjausta he olisivat taas syvällä suossa, väärillä raiteilla elämässään. Vastustajamme valheisiin ja ansoihin oltiin nyt yksinkertaisesti kyllästyneitä. Kansa tiedosti tarpeensa uudistua, jonka Jumala oli heille avannut. Vain Jerusalemin kaupungin, vaikka Jerusalemin kaupungin rakentaminen oli vielä pahasti kesken, niin Nehemia ei ymmärrettävästi halunnut mitenkään estää tämän Jumalan sanan ruokkimisihmeen toteutumista. Kansa sai kuunnella Mooseksen lain kirjaa aamun koitosta siis puoleen päivään. Seurakunnan kirkkoherra jossakin seurakunnassa piti pitkiä saarnoja. Eräänä talvisena sunnuntaina oli kirkossa kuulijoita vain muutamia. Heistäkin osa lähti kesken saarnan pois. Kun saarnaa vain riitti, kyllästyi suntiokin, nousi saarnastuoliin, nappasi avaimet kirkkoherran eteen ja sanoi, kun lopetat, pane kirkko lukkoon. Saas nähdä, miten te tänään toimitte, karkaatteko te täältä kesken. Ja tiedoksi vahtimestareille, avaimet on jo taskussa, että vaikkei nyt rukoushuoneemme oven sulkemisen suhteen niitä kyllä tarvitakaan, mutta joka tapauksessa. Pappi Esralla ei tainnut olla kuulijoiden suhteen tämän suuntaisia ongelmia. Meilläkin on mahdollisuus anoa sanan nälkää omaan elämäämme. Me tarvitsemme kaiken mahdollisen Jumalan sanan varustuksen, voidaksemme toimia oikein ja täyttää tehtävämme Herramme todistajina. Luetaan kolossalaiskirjeestä. 4. luvusta jakeet 5 ja 6. Paavalin kirje kolossalaisille 4. luku jakeet 5 ja 6. Käyttäytykää viisaasti ulkopuolisia kohtaan ja ottakaa huomioon oikea hetki. Olkoon puheenne aina suloista suolalla maustettua ja tietäkää, kuinka teidän tulee itse kullekin vastata. Voin sanoa jollekin ystävälle, että ensi viikolla tulet yllättävän tilanteen eteen. Älä pelkää. Herra antaa sinulle tarvittavan viisauden tuohon hetkeen. Ole rohkealla mielellä, mitä ensi viikko tuokaan tullessaan. Meidän Jumalamme on sama Jumala, joka vaikutti Nehemian aikana. Aivan sama Jumala. Uskon, että sanannälän pyytäminen myös läheistemme, naapureittemme, koko työalueemme, kansamme ja kaikkien maailman ihmisten elämään, jos mikä on Jumalan tahdonmukaisten rukousten listalla. Uskotko sinä, että Jumala voi antaa ihmeellisen herätyksen ja sanannälän myös
meille tänne Harjavaltaan ja työalueillemme ja koko Suomeen. Uskotko sen? Amen. Halleluja. Minäkin uskon. Sitten meitä on monta. Hyvä. Historian kirjoihin on kirjattu useita herätyksiä, jotka ovat hämmästyttäneet, suorastaan ällistyttäneet, uskovatkin. Kun taivaasta on puututtu voimakkaasti tapahtumien kulkuun. Hebrideillä Skotlannin pohjoispuolella 1940-luvulla tapahtunut herätys on oikein hyvä esimerkki tästä. Vierailevan evankelistan pidettyä melko tavanomaisen aloituspuheen, eräs teini-ikäinen poika nousi ja rukoili pitkään. Vakaita presbyteerejä, miehiä ja naisia, alkoi hänen rukoillessaan langeta maahan ankaran synnin tunnon vallassa. Tästä alkoi viikkoja ja kuukausia kestänyt herätys Hebridien keskuudessa. Kalastajat, jotka purjehtivat veneillään tuon saaren ohi, valtasi sellainen synnin tunto, että heidän oli pakko kääntyä satamaan etsimään helpotusta. Kaivosmiehiä kokonaisin työvuoroin, kuunnelkaa, kokonaisin työvuoroin, tuli niin kovaan ahdistukseen, etteivät he saattaneet jatkaa työtään ennen kuin he olivat ratkaisseet suhteensa Jumalaan. Eikö se hienoa, kun tuolla olisi, kuulkaa, Nordisnikkelissä, kuulkaa, herätyskokous kesken työpäivän. Tällaista saa aikaan vain hän, jolla on kaikki valta. Haluaisitko sinä nähdä herätyksen Harjavallassa? Nostakaas kättä pystyyn, ketkä haluatte. Amen. Ja Kiukaisissa ja koko työalueella ympäristössä. Amen. Totta. Minä uskon, että Herra voi laskea myös meidän päällemme hädän hukkuvista sieluista. Oletko sinä muuten kokenut tai nähnyt koskaan sitä, kun Jumala laskee tuskan sieluista? On siellä yksi käsi. Hyvä, taitaa toinenkin löytyä. Mutta niin, olisiko tässä jotain nyt, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomioon? Herätyksen todellisuudesta osalliseksi päässyt herranpalvelija Oswald J. Smith kertoo tästä näin, kun hän oli siellä herätyksen keskellä. Rukoilijan tuntemalla tuskalla on mitä suurin merkitys. Meidän kaikkien on opittava tämä läksy. Emme koskaan tule näkemään herätystä, ellemme viivy Jumalan edessä niin kauan, että tiedämme mitä merkitsee tuntea tuskaa sieluista. Herätys on tuleva silloin, kun opimme rukoilemaan kipuja kärsien, kun näemme ja tiedämme kalliisti ostettujen kuolemattomien sielujen kiirehtivän kohden tuomiota, kohden pimeyttä ja epätoivoa ikuisesti kadotettuna. Miten voimme katsella sitä kyyneleitä vuodattamatta ja tuskaa tuntematta? Miten kylmä meidän sydämemme onkaan ja miten vähän me tiedämmekään siitä säälistä, mitä Jeesus on tuntenut meitä kohtaan ja kuitenkin Jumala voi antaa todellisen tuskan sieluista. Ja tätä tuskaa et voi psyykata itsellesi. Sitä ei voi psyykata. Et voi nyt alkaa niin kuin jotenkin yrittää itsesi saamaan tämmöiseen tuskatilaan, rukouksen tuskatilaan. Sen voi vain Jumala antaa. Mutta mitä me voidaan tehdä? Me voidaan pyytää. Minä ainakin tunnustan sen, että ei minulla nyt sitä liikaa sitä hätää ole ollut. En tiedä, onko sinulla sieluista.
Et kyllä vähän niin kuin kaipas. Mä oon ainakin kyllästynyt itsekään siihen minään, joka ei kyllä halua mitään tuskaa rukouksesta, eikä Jumalan hätää ottaa päälleen. Jos me ollaan rehellisiä, niin kyllä meidän itsekäs minämme on, kuulkaa, aika tapaus. Mutta jos oot tyytyväinen tähän, niin sitten ei tapahdu mitään. Mutta jos haluat muutosta, lähdetään rohkeasti pyytämään hätää sieluista. Et se rukous ei välttämättä ole aina juhlaa. Se ei ole aina meidän sieluhoitoa. Mutta kun me tällaiseen suostutaan, niin sillä on tarkoitus ja se muuttuu myös voitoksi, jos me uskallamme lähteä tälle tielle. Ja Herra tietää myös, millaisen kuorman taivaasta annettua hätää sieluista hän voi laskea meille itse kullekin, että älä pelkää sitäkään. Että kun pyydät, niin Jumala tietää sinun sielurakenteesi, sinun elämäsi, sinun tilanteesi. Ei hän laske sinulle jotain sellaista kuormaa, jota sinä et jaksa etkä kestä kantaa. Eli voidaan olla todella turvallisin mielin tässäkin suhteen. Mutta Jumala etsi ihan taivaallisia ja tavallisia taivasmatkaajia anomaan tätä. Ihan tavallisia taivasmatkaajia anomaan tätä. Tätä tehtävää ei ole tarkoitettu vain jollekin valituille hengellisille supersankareille. Että nämä sankariryhmä kokoontuu ottaa sitä Jumalan hätää päälleen ja me muut sitten vaan seurataan ja katsellaan, että onkohan se kokoontunut se ryhmä. Että vaan se on ihan meille kaikille. Haluatko, että sun elämässä, hengellinen elämä on mielenkiintoista? Silloin pyydä hätää sieluista Jumalalta. Uskon, että alkaa tapahtumaan. Elämästä tulee mielenkiintoista. Ja yhtään herätystä ei ole ollut koskaan ilman rukousherätystä. Ei koskaan. Markus Helkomaa sanoo, herätys, rukous on pyhän hengen hätähuuto meidän kauttamme. Myös meidän työalueellamme asuvat ihmiset tarvitsevat pelastajaa. Harry Stockstill on arvioinut, että joka tunti 4000 sielua joutuu kadotukseen tästä meidän maailmastamme. 4000. Tämänkin kokouksen aikana tuhansia ihmisiä menee kadotukseen, kun me ollaan tässä Jumalan kasvojen edessä. John Knox sanoi, anna minulle Skotlanti tai minä kuolen. Rohkeat sanat Jumalan edessä. Tässä on oikein semmoista taivaasta annettua asennetta. Uskallammeko me sanoa Herralle, että anna meille harjavalta ja koko työalueemme tai kuolemme? Ollaanko me tosissaan Jumala edessä etsimässä hänen kasvojaan? Makso mitä makso. Niilo Ylivainion aikaisesta herätyksestäkin on jo kulunut niin pitkä aika. On aika pyytää Jumala muuta olosuhteet. Anna herätys. Eli anotaan siis hellittämättä Herraa, että hän armahtaisi Harjavallan satakunnan ja koko maamme asukkaita ja päättäjiä. Vain Jumala voi vaikuttaa synnin tunnon ja tarpeen pelastukselle. Katsellaanpa sitten Nehemiasta 8. lukua eteenpäin. Nehemia 8 jakeesta 4 jakeeseen 8. Esra, kirjanoppinut, seisoi puukorokkeella, joka oli tehty tätä tarkoitusta varten. Hänen vierellään oikealla puolella seisoi Matitia, Sema, Anania, Uuria, Hilkia ja Maaseja. Ja vasemmalla puolella Pedaja, Miisael, Malkia, Haasum, Sakaria ja Mesullam. Esra avasi kirjan koko kansan nähden. Hän näet seisoi kansaa ylempänä, ja kun hän avasi sen, koko kansa nousi seisomaan. Esra ylisti Herraa, suurta Jumalaa, ja kaikki kohottivat kätensä ylös ja vastasivat, aamen, aamen. Ja he kumartuivat kasvoilleen maahan rukoilemaan Herraa. Sitten Jeesua, Baani, Serepja, Jaamin, Akkub,
Seppetai, Hoodia, Maaseja, Kelita, Asaria, Joosabad, Hananan, Pelaja ja muut leeviläiset opettivat kansaa ymmärtämään lakia ja kansa seisoi paikoillaan. He lukivat Jumalan lain kirjaa selkeästi ja selittivät sitä niin, että luettu ymmärrettiin. Korkealla olevaa puukoroketta tarvittiin, koska väkeä oli paljon ja kaikkien tuli saada mahdollisuus kuulla Jumalan sanaa ja opetusta siitä. Tämä puhujakoroke siis auttoi tuossa asiassa. Kun Esra avasi kansan kirjan, niin kansa nousi seisomaan. Kansan valtasi syvä kunnioitus taivaasta annettua suurta lahjaa Jumalan sanaa ja lahjan antajaa Jumalaa kohtaan. Meidänkin on hyvä aina välillä pysähtyä tiedostamaan, mitä meillä oikeasti on käsissämme, kun me avaamme Jumalan sanan, tämän elävän ja voimallisen Jumalan sanan. Kaikki, mitä esimerkiksi on kirjoitettu Jumalan sanaan tulevaisuuttamme, tulevaisuuteen viittaavana, tulee toteutumaan. Juuri niin kuin on kirjoitettu tähän, saamme tämän kuohuvan maailman keskellä luottaa, niin kuin alussa tässä Simo-Pekkakin meitä rohkaisi Jumalan sanalla. Paavali iloitsi jopa siitä, että Kristusta julistettaisiin vaikka vain näön vuoksi, kunhan vain julistetaan. Filippiläiskirjeestä, Paavalin kirje Filippiläisille, ensimmäinen luku jakeesta 15 jakeeseen 18. Jotkut tosin julistavat Kristusta kateudesta ja riidanhalusta, mutta toiset hyvässä tarkoituksessa. He tekevät sen rakkaudesta, koska tietävät, että minut on pantu puolustamaan evankeliumia. Nuo toiset taas julistavat Kristusta itsekkyydestä, epäpuhtain mielin ja luulevat tuottavansa minulle murhetta kahleissani. Mitäpä tuosta, kunhan vain Kristusta tavalla tai toisella julistetaan, joko näön vuoksi tai totuudessa, ja siitä minä iloitsen vastedeskin saan iloita. Paavali tiesi, millainen voima Jumalan elävässä sanassa on ihan itsessään. Ihan kun joku vaan lukee tätä sanaa. Ja on siellä Kiinan kolme itsekirkossakin, joka on hyvin kontrolloitu kirkko. Ja pitäisi mennä valtionhallinnon mukaan, mutta kun ne lukee Jumalan sanaa siellä, niin Jumalan sana voi toimia, vaikka sitä ei selitettäisi. Halleluja. Eli annetaan Jumalan sanalle mahdollisuus puhdistaa, muovata, muokata elämäämme lukemalla sitä päivittäin. Oli varmaan myös murtavan liikuttava hetki pappi Esralle, kun hän kiitti suurta Jumalaa kansan edessä. Kansa, joka oli tehnyt niin monia sakkokierroksia elämässään, yhtyi kädet kohottain tähän kiitokseen. Sitten he kumarsivat ja rukoilivat Herraa kääntyneinä kasvoilleen maahan. Jumalan pyhyyden läsnäolo oli varmasti tuossa hetkessä oikein käsin kosketeltavana. Kaipaatko sinä konkreettista kohtaamista Herrasi kanssa? Vai olemmeko me tyytyväisiä jo siihen, mitä olemme tähän mennessä saaneet? Ei kadoteta janoamme Jumalaamme kohtaan. Luetaan Johanneksen evankeliumista 7. luvusta jakeesta 37 jakeeseen 39. Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousi seisomaan ja huusi, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Tämän hän sanoi hengestä, jonka häneen uskovat tulisivat saamaan, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesusta ei ollut vielä kirkastettu. Meidän Herramme on rikas antaja, eikä häneltä takuu varmasti lopu jaettava, annettava.
Vaikka me oltaisiin kuinka aktiivisia rukoilijoita ja pommitettaisiin taivasta, lähestyttäisiin taivasta, lähestulkoon koko ajan. Ei lopu anottavaa, älä pelkää. Löytyy, kyllä löytyy. On sitten kyse Pyhällä Hengellä täyttymisestä, syvemmästä kyvystä ymmärtää hänen sanaansa tai muista lahjoistaan. Nehemian aikaiset leiviläiset olivat perehtyneet Jumalan lain kirjaan ja heillä oli myös lahja opettaa siitä kansaa. He kykenivät opettamaan niin, että se luettu myös ymmärrettiin. Ja jatketaan Nehemia sieltä 8. lukujakeesta 9. jakeeseen 12. Maaherra Nehemia, ylipappi Esra, kirjanoppinut ja leeviläiset, jotka opettivat kansaa, sanoivat koko kansalle: tämä päivä on pyhitetty Herralle, teidän Jumalallenne. Älkää murehtiko, älkääkä itkekö, koko kansa näet itki kuullessaan lain sanat. Nehemia sanoi vielä: menkää ja syökää rasvaisia ruokia ja juokaa makeita juomia. Lähettäkää maistiaisia niillekin, joilla ei ole mitään valmistettuna. Tämä päivä on pyhitetty meidän Herrallemme. Älkää siis olko murheissanne, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Myös leeviläiset rauhoittivat kansaa ja sanoivat: rauhoittukaa, sillä tämä päivä on pyhä. Älkää enää olko murheissanne. Niin kaikki lähtivät syömään ja juomaan, he lähettivät maistiaisia ja viettivät suurta ilojuhlaa, sillä he olivat ymmärtäneet, mitä heille oli julistettu. Kansa tiedosti, kuinka perusteellisesti se oli ajautunut sivuun Jumalan antamista käskyistä hänen tahdostaan. Erässä savolaisseurakunnassa taisi olla hieman toisenlaista tiedostamista. Jonkin ajan kuluttua naapuriseurakunnan mies kysyi tuttavaltaan: onko se teidän uusi kirkkoherra, onko se suonut vaikutetuksi katumusta ja parannusta siellä seurakunnassa? No, parannuksesta en tiedä, mutta katumus on yleinen. Tämä katumus taisi kyllä liittyä enemmän siihen kirkkoherran valintaan, en tiedä sitten. Tuossa Nehemian aikaisessa tilanteessa oli kyllä molemmat elementit aidosti läsnä, niin katumus kuin parannuksen teko. Kansan itku kertoi, että sanoma oli mennyt perille syvälle sydämeen asti. Selkeä muutos asenteissa oli tosiasia, joka näkyi ja kuului. Tämän muutoksen keskellä hengelliset johtajat kokivat yksimielisesti, että käsillä oleva päivä tulisi pyhittää Herralle. Kansan tulisi iloita ja juhlia. Tätä päivää ilman surua ja murhetta. Herra iloitsi kansastaan. Jakeen 10 lopussa löytyvät sanat "ilo Herrassa on teidän väkevyytenne" on monissa esim. Englanninkielisissä käännöksissä käännetty viittaamaan enemmän Herran iloon, joka oli kansansa voima. Kun Herramme iloitsee meistä, niin silloin meilläkin on aihetta iloon. Jatketaan vielä Nehemian tutkimista. 8. luku jakeesta 13. jakeeseen 18. Seuraavana päivänä Israelin sukujen päämiehet, myös papit ja leeviläiset kokoontuivat Esran kirjanoppineen luo oppiakseen ymmärtämään lain sanoja. He huomasivat lakiin kirjoitetun, että Herra oli Mooseksen kautta käskenyt israelilaisia asumaan lehtimajoissa 7. kuussa pidettävän juhlan aikana, ja että kaikkiin heidän kaupunkeihinsa, myös Jerusalemiin, oli vietävä sana ja kuulutettava: menkää vuorille ja tuokaa öljypuun, metsäöljypuun, myrtin, palmun ja muiden lehtevien puiden oksia, ja tehkää niistä lehtimajoja niin kuin on kirjoitettu. Niin kansa lähti ja toi oksia ja teki lehtimajoja kukin talonsa katolle ja pihalleen. Niitä tehtiin myös Jumalan temppelin esipihoille sekä vesiportin aukiolle ja Efraimin portin aukiolle. Kaikki vankeudesta palanneet, koko seurakunta, tekivät lehtimajoja ja asuivat niissä.
Näin israelaiset eivät olleet tehneet sitten Joosuan Nuunin pojan aikojen, ja kaikkialla vallitsi hyvin suuri ilo. Jumalan lain kirjaa luettiin joka päivä ensimmäisestä päivästä viimeiseen asti. Juhlaa vietettiin 7 päivää ja 8. päivänä pidettiin juhlakokous säädetyllä tavalla. Hengellinen uudistus näkyy myös selkeästi tekojen tasolla. Jumalan sanassa oli säädetty lehtimajan juhlan vietosta juutalaiselle kansalle. Ja siitä 3. Mooseksen kirja, luku 23, jakeesta 33, jakeeseen 43, niin vaikka vähän pitempi jakso, niin luetaanpa se tässä vielä. Herra puhui Moosekselle, sano israelilaisille, tämän 7. kuun 15. päivästä alkaen on lehtimaja juhla Herran kunniaksi ja se kestää 7 päivää. Ensimmäisenä päivänä on pyhä kokous, älkää tehkö silloin mitään arkityötä. Uhratkaa tuliuhri Herralle 7. päivänä. 8. päivänä olkoon teillä pyhä kokous. Uhratkaa silloin tuliuhri Herralle, sillä se on juhlakokouksen päivä. Älkää silloin tehkö mitään arkityötä. Nämä ovat Herran juhlaajat, joina teidän on kuulutettava pyhät kokoukset tuodaksenne Herralle kullekin päivälle säädetyt tuliuhrit, polttouhrit, ruokauhrit, teurasuhrit ja juomauhrit. Lisäksi tulevat Herran sapatit sekä teidän lahjanne, kaikki lupausuhrinne ja kaikki vapaaehtoiset uhrinne, joita te annatte Herralle. Mutta 7. kuun 15. päivästä alkaen, kun te olette korjanneet maan sadon, viettäkää Herran juhlaa 7 päivää. Ensimmäinen päivä on levonpäivä ja myös 8. päivä on levonpäivä. Ottakaa ensimmäisenä päivänä ihania puiden hedelmiä, palmulehviä ja tuuheiden puiden oksia sekä pajuja purojen varsilta ja iloitkaa 7 päivää Herran teidän Jumalanne edessä. Viettäkää lehtimaja juhlaa Herran juhlana 7 päivää vuodessa. Tämä on teidän ikuinen säädös polvesta polveen. Viettäkää tätä juhlaa 7. kuussa. Asukaa lehtimajoissa 7 päivää. Kaikkien Israelissa syntyneiden tulee asua lehtimajoissa, että jälkipolvenne tietäisivät, miten minä annoin israelaisten asua lehtimajoissa, kun vein heidät pois Egyptin maasta. Minä olen Herra, teidän Jumalanne. Kun johtomiehet ja papit olivat kokoontuneet Esran tykö painamaan lain sanoja, mieleensä he tulivat myös tämän säädöksen eteen. Tuo säädetty 7. kuukausi oli juuri silloin meneillään. Mehän luimme siellä Nehemia 8 ja 2. 7. kuun 1. päivänä pappi Esra toi lain kansankokouksen eteen miesten ja naisten kaikkien, jotka kykenivät ymmärtämään, mitä kuulivat. Johtomiehet ja papit eivät jääneet ihmettelemään, vaan toimivat välittömästi sen sanan mukaan, jonka olivat kuulleet. Kuulutus lehtimajaa juhlan vietosta toteutettiin Mooseksen kirjan sanan mukaisesti. Uudistunut kansa oli altis tarttumaan nyt tähän kehoitukseen. Tästä kuuliaisuudesta seurasi suuri ilo kansan keskuudessa. Ja kun mekin olemme kuuliaisia Jumalalle meidän elämän kysymyksissä ja asioissa, niin se tuo suuren ilon. Minulle ainakaan Jumalan tahdon tekeminen ja toteuttaminen ei ole kuorma, ei lain puristava vaatimus tai joku ahdistava, joku semmoinen, että voi täytyy, vaan se on suuren ilon paikka. Suuren ilon paikka. Eli ollaan mekin sanalle kuuliaisia. Ja jos tiedostamme, että meillä on jotakin poispantavaa tai jokin Raamatun selkeästi kehottama asia on jäänyt vielä toteuttamatta, kuten kasteelle meno uskoon tulomme jälkeen, niin meidänkin on hyvä toimia viivyttelemättä asiassa, minkä ymmärrämme Jumalan sanasta oikeaksi. Galatalaiskirjeen 5. luku oli Raamattuopiston päivänavauksen lukukappaleena. Kun eräs neitonen luki lihantekojen luetteloa ja tuli jakeeseen 21, niin hän luki kateus, juomingit, metsästykset ja muut sen kaltaiset.
Toivo Haapala kuiskasi vieressä istuvalle intohimoiselle metsämiehelle, silloiselle opistonjohtajalle Heikki Lahdelle. Siihen loppuivat sinunkin metsäreissut. Kuulithan nyt, metsästykset on luettu lihan tekojen joukkoon. Edellä mainitussa jakeessa ei tarvittu kyllä ihan oikeasti puhuta metsästyksestä mitään, vaan mässäyksistä, mutta tämä oli tämmöinen aika erilainen käännös. No, metsästäjät voivat siis huokaista helpotuksesta, ettei siellä tainnut sillä tavalla olla. Onkin tärkeää, että me olemme mahdollisimman hyvin perillä, mitä Raamattuun on oikeasti kirjoitettu, jotta voisimme toimia oikein. Mutta jos jokin asia on siis rempallaan, niin laitetaan asiat kuntoon, niin mekin saamme olla osallisia ilosta, mikä seuraa, kun olemme kuuliaisia Herrallemme. Ja lehtimajajuhliakin järjestetään yhä edelleen. Ja en tiedä, onko Annelin ryhmä ollut joskus lehtimajajuhlaskin. No niin, näin on. Meillä täällä Pohjolassa, meille on säädetty Jumalan sanassa ehtoollisen vietosta, missä tänään olemme. Ehtoollinen on meidän suuri juhlamme, jota meidän on hyvä säännöllisesti viettää. Meillä on myös aihetta kiitokseen siitä, että voimme vapaasti kokoontua viettämään ehtoollista. Niin kuin kuulimme tässä ja lehdistäkin on luettu Itä-Ukrainan tilanteesta, siellä meidän helluntaisiskot ja veljet eivät voi kokoontua enää vapaasti ja avoimesti rukoushuoneisiin ehtoolliselle. Eli tämä ei todellakaan ole itsestäänselvyys, mikä meillä on. Herramme Jeesus kehottaa meitä viettämään ehtoollista hänen muistokseen. Meidän Jeesuksemme antoi ruumiinsa murrettavaksi ja vuorotti kalliin verensä todellisesta ja pyyteettömästä rakkaudesta meitä kohtaan. Ja me ei saada unohtaa tuo voiton hintaa. Meidän vapauttamisestamme on maksettu niin mittaamattoman kallis hinta. Ja meidän tämä koko elämämme on rakennettu Jeesuksen ristintyön varaan. Ja se kyllä on semmoinen perusta, joka kyllä kestää. Ja voimme siihen luottaa. Eli meillä on syytä olla kiitollisia, että saamme olla osallisia tästä voitosta tänäkin päivänä ja olla kiittämässä Herraa. Se on vain ja ainoastaan puhdasta armoa. Aamen.